Turun palloseura otti siis jo toisen voittonsa Hämeenlinnan pallokerhosta jääkiekon SM-liigan loppuottelusarjassa. TPS on voittanut kaikki kotiottelunsa kevään pudotuspeleissä ja on nyt kahden voiton päässä Suomen mestaruudesta. Lähes 12 000-päinen yleisö loppuun myydyssä Turkuhallissa antoi Kai Suikkasen johtamalle TPS:lle jälleen erinomaisen tuen ensi hetkistä lähtien. Hopeko hallitsee ensimmäisiä vaihtoja, mutta sitten kuskiksi hyppää TPS. Ilari Filppula vie suorilta jaloilta HPK-pakki Tuukka Mäkelää. Kiekko ajautuu maalin takana huseeraavalle Lee Swetille ja peli on 1-0. Kymmenennen pudotuspelipisteensä iskenyt Swet nousi samalla jakamaan TPS-puolustajien pudotuspelien yhden kauden pisteennätystä Peter Aholan rinnalle. Hetkiä myöhemmin nähdään esimerkki hermokontrollin merkityksestä. Turkulaisten energiapakkaus Max Kolu ajaa rajusti Jukka Laamasen, joka ei tätä kestä, vaan hankkiutuu jatkotilanteessa rangaistusaitioon ja tämä kostautuu HPK:lle. Ensimmäisen finaalin ratkaissut Tepsin neloskenttä näyttää jälleen, että kova työnteko palkitaan myös maaleilla. Antti Erkinjuntti syöttää ja Jarkko Hattunen iskee ylivoimalla lukemat 2-0. Me saatiin hyvä alku ja yleisö oli heti alusta asti mukana, niin se varmaan kantoi meitä sit sellaisen huonompana hetkenä se yleisön hurmio ja se tarttui sit meihinkin. HPK tulee toiseen erään pirteällä ilmeellä ja on turkulaisten vuoro sortua rangaistuksiin. Antti Halonen istuu kakkosta, kun kerhon ylivoima jauhaa kavennuksen. Maalin tekijänä puolustaja Kai Syväsalmi, jolle osumaan pudotuspelien ensimmäinen. TPS:n vastaiskujen varallisuus on nähty kevään mittaan moneen otteeseen ja sitä kelpaa jälleen katsella. Pelataan tasavajalla, kun veli-Matti Vittasmäki löytää Ville Vahlahden ja videotarkistus lopulta varmistaa, että kiekko käy maalissa. TPS 3-1 johdossa toiselle erätauolle. Tämän illan loppuottelu tarjosi avauskohtaamista enemmän myös taklauksia. Tässä Markus Nurlund torppaa päätöserässä Joonas Vihkon, joka joutuu jättämään pelin kesken. Hämeenlinnalaisten vaatimuksista huolimatta tilanteesta ei annettu rangaistusta. HPK hakee kiivasti kavennusta ja yrittää päästä vielä peliin mukaan, mutta maalit jäävät tekemättä ja TPS voittaa 3-1. Voitto on turkulaisille viides perättäinen. Loppuottelusarja jatkuu jo huomenna Hämeenlinnassa. We're satisfied right now with what we've done so far, but we know we still have two more games to go. We're not going to just sit there and just be happy with what we've got and what we've accomplished. I mean, we have the momentum right now, and we're going to do our best to make sure that we keep it rolling tomorrow night. Takavuosien suurseura Turun palloseura siis pelaa tänä keväänä jääkiekon Suomen mestaruudesta ensimmäisen kerran 6 vuoteen. Meneillään oleva finaalisarja on palauttanut Turkuun valtavan kiekkoinnostuksen. Kaikki tiet veivät tänään Turkuhalliin. Takavuosien suomalaisen suurseuran, sittemmin pahoista talousvaikeuksista kärsineen Turun palloseuran yllättävä finaalipaikka on nostattanut jälleen ainakin pykälän verran TPS-kiinnostusta perinteikkäässä kiekkokaupungissa. Kaikesta aistii, että kiekkokuume on tällä hetkellä Turussa ja koko seutokunnalla todella kova. Aika kova on, että mitä tuossa on ihmisten kanssa jutellut, niin todella kova. Tepsistä puhutaan paljon ja jääkiekosta puhutaan paljon ja se elävöittää liiketoimintoja ja kaikkea bisnestä ja se on kaiken kaikkiaan erittäin hyvä juttu. Iso asia Turulle. Näyttäisi olevan aika tosi kova. Kaikki on lähtenyt liikkeelle, ketä vaan halliin mahtuu. Voidaanko nyt sanoa, että TPS on tässä kaupungissa ja tällä seutukunnalla todella in? Kyllä, joo. TPS me luotetaan. TPS monien yllätykseksi jääkiekon SM-liigan finaalissa keväällä 2010. Mihin tämä TPS:n huikea playoff-kevät on oikein perustunut? No todennäköisesti se on siihen perustunut, että se joukkue on koko aika kasvanut tässä sarja edetessä ja sitten varsinkin näissä playoff-peleissä. Eli ei olisi uskonut ikinä, niin ensin odotettiin sitä, päästäänkö playoffseihin. Sitten päästiin playoffseihin, tuli Lukko vastaan. Meinattiin, että saadaan siitä hyvää sarjaa, että voitetaan siitä ehkä 2 tai 3 peliä. Lukkohan oli niin ylivoimainen. No sitten voitettiin se 4-0, tuli Jyppi vastaan ja meinattiin taas tehdä semmoinen hyvä sarja siitä. Ja hupsi, nyt oltiinkin finaalis yhtäkkiä. No eihän tässä voi enää odottaa mitään muuta kuin, että tämä porukka tavataan torjo seuraavaksi. Lähes 700 pääsarjaottelua ja yhdet TPS:n mestaruusjuhlat urallaan kokenut Mummeliin korostaa, että TPS:stä löytyy myös virtuositeettiä, vaikka joukkue onkin kauttaaltaan todella tasainen. Kultakypärä Vilppula on se ihan uskomaton maagiset kädet.
tekee ihan ihmeellisiä kuvioita. Mä tiedän, että on kaikki Vahalahti ja nämä ketjukaverit välttämättä aina ajan tasalla, mitä seuraavaksi tulee. Hyvä sarja näyttää ainakin tulevan.